Video numero 21. Ohjeita nuorelle sepolle. Onko mielesi epätasapainossa? Se ei ole balanssissa. Ota selvää, mikä mieltäsi painaa. Kun tiedät, mikä mieltäsi painaa, voi tuon pulman ratkaista. Jos se on ratkaistavissa. Jos se on taas sen laatuinen pulma, että siihen ei ole olemassa ratkaisua, siirrä se syrjään. On ihan turha vatuloida asioita, joille ei voi yhtään mitään. Ja sellaisiakin asioitahan meille eteen tulee. Ota siis selvää, mikä mieltäsi painaa. Ratkaise tuo pulma. Kun ratkaiset sen pulman, voit olla ylpeä itsestäsi ja pääset elämässäsi taas eteenpäin. Tärkeintä on tietää, mikä siellä päässä rassaa. Jos sitä ei tiedä, niin sitä on vaikea ratkaista. Suurin osa pulmista on kuitenkin ratkaistavista ihan yksinkertaisesti.